Hyvää huomenta ja hyvää sunnuntaita kaikille. Täällä ollaan jälleen, Pisu Piisamirotta on täällä ja se olisi kolmas adventtisunnuntai. Jo kolmas. Muistakaa poltella varovasti kynttilöitä, kun poltatte adventtisunnuntaina kynttilöitä. Niin varovaisuutta, varovaisuutta. Lähdetään sitten heti ruotimaan joululuukkujen pariin. Kalenterit auki vaan. Ja 13. Ajatelkaa. 13 jo. Tossa on 13. Neeto, viito, kuuto, seito, kasito, ysito, 22, kakaako. Ajatelkaa. 11 yötä. Se on 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 11 yötä joulun on. Nyt se luukku auki sitten. Nyt luukku sitten auki. Ja 13. Ja kyllä se 13 tähti on siinä. 13. Mitäs 13 luukusta tulloo tänään? Pätkäkynttilää. Tämmönen pätkäkynttilää tuli. Kiitos pätkäkynttilä. Tänään on adventti sun. Adventtiin tuli kynttilää. Ihan hieno juttu. Siellä tulikin pätkäkynttilää. Sitten siinä oli 13 luukku. Sitten seuraava kalenteri ja tarina jatkuu. Miten käy? Mitä meinaa tehdä? Joulumonni suoraan laarista joulupukille. Näin. Ei kun puhkille meinaa tehdä se joulumonni suoraan laarista. Monikin jo arvaa, ketä sillä tarkoitetaan. Arvaako moni, ketä sillä tarkoitetaan? Joulumonni suoraan laarista. Tai en sano siitä sen enempää, saatte ihan itse päätellä, mistä on kyse, kenestä on kyse, ketä sillä haetaan sillä sanonnalla. Mutta ei siitä sen enempää, mutta nyt 13 luukku löytyy täältä alta, tosta kasin vierestä, tosta noin. Lähden aukoon sitä, otan sieltä sen. Sen lapun, missä täällä olisi semmonen, tosta löytyy semmonen, nyt varovasti, ei katsota, nyt noin, luetaan täältä semmonen lappu ensiksi, mitä lappu sanoo. No niin, luukku numero 13. Mitäs tämä lappu pamlaa sitten? No niin. Puhki ei enää. Joo. Puhki ei enätä jäädä herkuttelemaan. Joulumonni on jo varmaan huolissaan, tai missä hän mahtaa edes olla.
Puhki on jo suuntaamassa rantaa kohti, kun joulumonni suoraan laarista sanoo, äläpäs puhki vielä karkaa, tässä on sulle tämmöinen pieni lahja. Tein sen itse. Ahaa. Ei päästetty pukkia karkaamaan mihinkään. Ai jahas. Joulumonni ei päästänyt pukkia karkaamaan. Jännäksi käy, miten tässä, mitä tässä käy, ja kopeloidaan sitten luukkua, ja nyt kopeloitiin 13 luukkua sitten. Kopeloitiin sitä, että mitä tässä tapahtuu. Jännäksi käy, kun joulua edetään eteenpäin. Ahaa, katsotaas mitä tässä, joku lahja se oli. Siinä sanottiin, että joulumonni suoraan laarista, sillähän oli se lahja, eks ollutkin? Ainakin siinä tarinassa on joulumonni suoraan laarista. Ja sillä oli lahjakin. Nyt kopeloitiin tällaista, oho, hohoi. Täällä on tämmönen naru. Joo. Narua voi sitten käyttää jossakin. Ja sieltä, sillä oli lahja. Oho, ho. What? Joulumonni suoraan laarista. Monnia puhki. What? Tämmösen lahja, tämmönen... Lahja sillä oli sitten. Tällaisen se oli itse tehnyt. Kiitoksia nyt vain. Mutta se olisi sitten 3. adventtisunnuntai. Sukellas nyt takaisin pakettiin. Ei meinaa sukeltaa pakettiin tämä. Ei meinaa tänne pakettiin sukeltaa, kun tämä katsastettiin, niin nämä vähän nyt... Mitä tää nyt tää narukki tässä vähän nyt? Alkaa temppuileen! Yritän ne saada tänne takaisin pakettiin sillä lailla, että... Noin täällä paketissa näppärästi. Niin. Noin, nythän se menikin tänne pakettiin takaisin. Semmoiset lahjat tällä kertaa tuli luukusta numero 13. Kiitoksia ja sois sitten. Me nähdään sitten maanantaina viikon alkuun kaikille. Ja se olisi sitten viimeinen viikko käsillä ennen jouluaattoa vain. Sitten voidaan sanoa viikon päästä sunnuntaina, että 3 yötä, vai onko siinä 4 sitten. Mutta ei muuta kuin oikein rauhallista sunnuntaita kaikille. Ja me näemme huomenna, mitä huominen, mitä viikko tuo tullessaan ja mitä maanantai. Eli minä lähden askareisiin, eli se olisi sitten näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Huomiseen! Pidä lippu korkealla ja tanko liukkaan, jos ei omat riitä. Ja pitäkää toisistanne oikein hyvää huolta. Ja poltelkaa kynttilöitä varovasti. 13. joulukuuta ja 3. adventtisunnuntai. Kynttilöitä poltelkaa varovasti. Huomiseen!